Ja taas täällä kerrankin. Ja toiseksi minä vaihdan petsejä johonkin petsijuttuihin. Voit jotain vaihtaa minun kanssani. Ja jos minulla on tosi paljon petsejä, sillä on populaarmäärä. Jos ne on hyvä kun toisia kaikkea semmoista, niin anna populaarmäärykän, populaarkollien ja populaarkissan. Niin, siinä olisi vaihtoehdot. Ja muistakaa, että tilatkaa minut tietysti. Voin tilata. Ja minun löytyy sieltä ihmeen paikasta, mistä tekin näette minut. Ja seuraavaksi sitä, että vielä, että minä tykkään teistä ihan hirveästi, te siellä katsojat. Ja vielä sitä, että minä näytän yhden, tai minun kaverini. Tulis tänne. Moi. Mä oon ihana, sairaan ihana. Ja toiseksi, mene pois jo. Niin anteeksi tuosta noin. Mutta anteeksi. Moi moi!